siellä boksin sisällä koko ajan. Pallo tulee toiseen aaltoon, Kansikas lähtee tykittämään kaukaa Kansikkaan laukauksen. Henriksson katsoo, että se menee kuitenkin maalin keskitys. Ohi. Tulee jo keskustaa kohti, siellä on kuitenkin Koskimaa Päineen välissä. Jyrki Saranpää rikkoo tässä kohtaa, nyt on hyvästä paikasta HJK. Peruvu ei ammu siihen muuriin, äsken se ampui ensimmäiseen mieheen. Että... Ja hyvä on Peruvu, ratkaisu ja ylärimaan kolahtaa. Osuko johonkin näitä piston jälkeen? Millä tavoin tässä pitää yhteispeliä toppari Hakanpää Lahti pelata Moriseita vastaan nimenomaan noissa pistopalloissa? No ehdottomasti niitä ei saa mennä. Koskimaalta pallo kuitenkin jää edelleen Ojikolle ja nyt olisi tilaa vasemmalla puolella. Schüllerita todella tarkka vasemman jalan keskitys. Savic lähtee haastamaan ja pääsee pallon kiinni otteluun. Avausmaali on lähellä. Siinä oli paikka. Loistavasti Savicin pelasta. Kerta. Ei ole pystynyt avausmaali vielä tekemään. Peruvun keskitys lähtee. Henriksson hieman seikkailee maaliltaan ulos ja pallo kulkeutuu Rasmus Schüllerille jälleen etutolpan tuntumaan. Edessä on paljon väkeä. Nyt tulee sinne maaliaukolle. Henriksson juoksee pallon alta uudestaan. Nopea lähtee. Schüller on aivan liian nopea ja Vollari on tehtävä virheet. Sitäkin enemmän vapapotku ja 8 kulmapotkua, missä molemmat topparit ovat HJK:lta ylhäällä olleet. Nyt tulee Woodbain katkaisemaan ja pallo menee suoraan Valleinille, joka on saanut olla pitkästä aikaa. Hän on avauksessa mukana viime kaudella. Parikka viimeisteli VPS:lle 3 maalia, kun pohjanpalolle tarjotaan seuraavaa maalia. Se on yleinen käytäntö, mutta tietysti kun täytyy muistaa, että kun on nuoresta pelasta kyse, niin periaatteessa ei se tuonne klubiin maaru, niin miksi ei saisi pelata. Ja pohjanpalon seuraava paikka, ja nyt on maali lähellä, ja sieltä se viimeistään tulee. Pohjanpalon loistava yksilösuoritus. Vie pari... On hirveän paljon semmoisia ominaisuuksia, mikä hyökkäillä on niin kuin joko on tai ei ole. Eli siis loistavia ominaisuuksia, ja sen takia mä... Jopa suosittelin Miksu Paatelaisen sitä, että ottaa sen ryhmään nyt, koska kahden vuoden... Ei todellakaan, mutta jos puhuttiin äsken siitä, että... Moris ei kaataa Savicin. Miksi vihellettiin? Pohjanpallo karkku teillä. Miksi vihellettään? Tuomarit pikkusen pilli rauhallisemmin suuhun, koska pohjanpallo karkaa tätä. Tietysti suhteessa vastustajaan ei ole paitsi jo pohjanpalo. Tässäkö on toinen maali pohjanpalolle? On vähän pienessä kulmassa ja sitten on oma maali. Abdullahin oma maali ja voisi sanoa, että ottelu ratkeaa tähän. 0-2. Lyhyen ajan sisään HJK onnistuu 2 kertaa ja menee aivan ansaitusti ottelussa jo 0-2 johtoon. Ja nyt on tehtävä jotain systeemimuutosta tai jopa henkilömuutoksia, koska... Tämä ei nyt jostain syyttää vaan. 2 Joelle Peruvuo, 28 Rasmus Schüller ja sitten mennään pilkulle. Nyt onkin tiukka. Yleisö odottaa hiiren hiljaa ja Parikkaa pistää pallon sisään ja VPS tulee pelin mukaan heti toisen puoliajan alkuun. Tällaista alkua tietysti VPS. Pelin kannalta äärimmäisen tärkeä, koska Vaasalla oli todella heikko se ensimmäinen puoli. Saadaan hyvä matsi tästä vielä. Siinä on seuraava paikka jo VPS. Jos tää on puhta, joo, aivan palloa. Palloa pitää. Tänään on tullut tosi paljon liukuja, jonka jälkeen... Sieltä suora yritys tulee, eikä ole. Hän lähti kuitenkin Kyprokselle, kaudellinen sopimus oli tuollainen 3 kuukauden mittainen. Nyt on HJK:lla hyvä hyökkäyksen paikkaa. Kaukaa lähtee Sadikin vetoja, lukemat ovat 1-3. Näin kuin tyhjästä HJK tulee yhdellä pistohyökkäyksellä ja perät Sadikin. 100 veikkausliigaottelua täyteen. Tämä on hänelle 35. maali veikkausliigassa. Pomppaa just ennen maalivahtia, niin kuin just äsken puhuit, niin se on äärimmäisen vaikea saada kiinni. Pomppaa just ennen maalivahtia. Tästä kuvakulmasta vielä nähdään hyvin tuo tilanne. Joo, Hama, joka pelaa. Tämä kausi on tietysti ollut vähän haastavaa. Nyt on Morrissey menossa. Pääsee vielä ohjaamaan, mutta ei saa maalia kohti tämän päivän. Tuli jo teini-ikäisenä Vaasaan. Viime kaudella hän pääsi muutamassa ottelussa jo pelaamaan. Kun siinä on Riku Heinin paikka, Valleen kuitenkin hoitaa. Vaarallisen haastaa itseen. Taustalta tulee Heini. Parikka antaa pallon mennä Strandvallille. Ja sitten hakee hyvin Parikan uudestaan. Valleen torjuu etensä. Morrissey yrittää irtopallosta. Abdullahin saanut ja vähän eri pelipaikoillakin tänään siis topparina.
Kyseessä on pikkuhuhkaja ja luottopelaaja. Sitten Jarno Parikalta lähtee kyllä no. Nyt tulee Malmström, tulee hyvällä vauhdilla. Hyvänäköinen hyökkäys. Savic on laidalla vapaana ja Savic vetää sivuverkkoon. Miksei ampunut ensimmäistä? Vuo sinne takatolpan tuntumaan ja Henriksson pistää kätensä sinne väliin, joten kulma potku on seurauksena. Se on tuloksen tuottaa. Fowler pääsee palloon. Kuimaniemen keskitys päätyy Timi Lahdelle. Hyvä taistelu VP:stä loppuun saakka. Morrissey pääsee vielä laukomaan ja kulma lipulle. Muut nousevat ylös. Strandvallin keskitys tulee ja pomppi ja pomppi. Valleenin reaktiot pelastavat OJ. En tiedä, mistä johtuu. Nyt tulee hyvään paikkaan. Ja sieltä vyöry tulee raitapaitoja, taitaa olla koskimaan.